Tervetuloa Politiikkaradion tenttiin perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra. Kiitoksia paljon. Ja tässä tentissä keskitytään perussuomalaisten vaihtoehtoon ja aivan tentin lopussa esitetään niin sanottu ämpärikysymys. Mutta pureudutaan heti tarkemmin talouslinjaanne ja siihen, toimiiko se, mutta ihan ensin. Kerro tiiviisti, että jos perussuomalaiset voittaisivat kevään eduskuntavaalit, niin miten Suomi muuttuisi? Riippuu ylipäätänsä vaalien tuloksesta. Totta kai mitä suuremman voiton perussuomalaiset saa, niin sitä voimakkaammin ja tehokkaammin me kykenemme omaa linjaamme sinne hallitusohjelmaan saamaan. Suomessa hallitukset ovat koalitiohallituksia. Kaikki hallituksen puolueet saavat jotakin hallitusohjelmaa ja joutuvat jostakin luopumaan. Perussuomalaisilla on tietenkin omat profiiliteemamme, mutta toisaalta meillä on kantoja kyllä ihan kaikkiin politiikan asiakysymyksiin. Ja ensi kaudella nyt erityisen tärkeää on saada julkinen talous sellaiselle uralle, että meillä on tulevaisuudessakin hyvinvointijärjestelmä. Sitten meillä on paljon esimerkiksi turvallisuuteen, toimeentuloon, ilmasto- ja energiapolitiikkaan esimerkiksi liittyviä muutoksia, joissa emme ole tyytyväisiä tähän menoon. No niin, sillä päästiin liikkeelle ja heti aloitetaankin taloudella tosiaan ja mennään leikkauslistaan. Te vaaditte siis velanottoa kuriin. Julkisen talouden tasapainottaminen on kärkitavoitteenne, kuten taisit jo äsken vähän viitatakin, ja olette kertoneet olevanne valmiita 2,5 miljardista jopa 4 miljardin euron leikkauksiin. Siinä on aika iso haarukka, niin mikä se summa nyt on? On mahdotonta sanoa yksiselitteistä summaa, koska se riippuu niin kovin siitä, mitä nämä toimet ovat. Et nyt esimerkiksi eilen, kun VM julkaisi tämän ison palettiinsa, jossa on vaikka minkälaisia keinoja, siitä huolimatta se on poliittisesti melko valikoiva, niin totta kai se riippuu, että säästetäänkö ne esimerkiksi pienituloisten suomalaisten etuuksista vai esimerkiksi niistä kohteista, joita perussuomalaiset haluaa erityisesti pitää esillä. Eli suomalaisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin kannalta täysin toissijaisia kohteita. Se, että nyt puhutaan paljon näistä säästömiljardeista ja erilaisista sopeutustoimista, mutta kyllä se pitäisi tuoda vähän tälle konkreettisemmalle tasolle. Ja kohta tuodaan. Hyvä juttu. No niin, te kerrotte, että säästäisitte nimittäin juustohöyläämällä vuosittain noin 2-4% kutakin hallinnonalaa kohdin, siis 2-4%, mutta te jättäisitte sopeuttamistoimenpiteiden ulkopuolelle ainakin opettajat, sairaanhoitajat, poliisit ja myöhemmin lisäsitte armeijan tähän joukkoon. Eli suurimman osan siis julkisista menoista ette leikkaisi myöskään sosiaaliturvasta, niin kertokaa nyt, että miten paljon säästöjä te täällä juustohöyläämisellä hankkisitte vuodessa? Tämä eri hallinnonaloille hallintoon kohdistuva säästötavoite, niin tämä liittyy siihen, että meidän julkinen sektori on sangen tehoton. OECD-maiden 36 maan vertailussa niin Suomen julkinen tuotos saadaan aikaiseksi 35% suuremmilla panoksilla. Ja valitettavasti tällä hallituskaudellakin julkista hallintoa on paisutettu. Samoin on lisätty esimerkiksi kuntien ja alueiden tehtäviä. No, mutta mikä se olisi se, paljonko te säästäisitte juustohöylämällä? Tämä on se ongelma. Juuri tähän olen menossa. Tämä on meidän yksi näistä säästökohteista, joita me ollaan kuvattu vaihtoehtobudjetissa ja talouspoliittisessa ohjelmassa. Ministeri, hallitus, eduskunta voi antaa tälle julkisen sektorin tehostamiselle ja jatkuvalle parantamiselle ikään kuin raamit. Ministeri ei voi mennä hallinnon alan sisälle ja kertoa, että tämä virka on nyt turha, tästä pitää säästää. Me luonnollisesti tarjotaan raamit, kerrotaan, että tähän pitää päästä. Hallinnon alalla joku henkilö virka vastuulla tekee näitä päätöksiä, tarjoilee niitä poliittisille päättäjille. Näin on varmasti. Tämä on ihan normaalia toimintaa esimerkiksi yrityksissä. Kyllä, mutta äänestäjiä kiinnostaa nyt, että onko tällä katetta tälle teidän puheellanne velkaantumisen kurin laittamisesta, niin miten paljon te tällä juustohöylällä sitten pistäisitte säästöjä, leikkauksia aikaan vuositasolla? En kerro mitään miljardisummaa tässä yhteydessä, vaan siellä on sekä isoja, esimerkiksi me olemme ehdottaneet koko ympäristöministeriön lakkauttamista ja osia siirtyisikö ne tehtävät sitten muihin ministeriöihin siinä päätöksessä? Totta kai tärkeimmät, mutta kaikille ei olisi tarvetta. Esimerkiksi maa- ja metsätalousministeriö voisi ottaa näistä suurimman osan. Näitä tehostamis- ja järkeistämistoimia voidaan tehdä ihan ministeriöiden välillä, mutta myös muilla hallinnonaloilla. Kaikenlaiset selvitykset kertoo siitä, että
meillä on tätä tehottomuutta. Samaan aikaan meillä on sitten työvoimapulaa yksityisellä sektorilla, että se, että me julkiselta sektorilta saataisiin irrotettua näitä meidän osaajia sinne sektoreille, joissa on työvoimapula, taisi tietenkin win-win. Ja tämä itsessään siis leikkaa menoja, kaventaa verokiilaa ja tietenkin sitten mahdollistaa sen, että veronalennuksiinkin voitaisiin joskus mennä. Mutta tämä on julkisen sektorin tehostamisen on yksi säästökeino. No mutta te jätätte siis monta hallinnonalaa nyt tämän höyläämisen ulkopuolelle ja sitä on esitetty laskelmia, että säästöt jäisi tällä tavalla satoihin miljooniin ja se nyt ei ole niin paljon, kun olette itse puhunut kaikkia jopa 4 miljardin leikkauksista, niin onko nyt sitten perussuomalaisten puheet ja toimet ristiriidassa, niin kuin näyttää? Pelkästään vaihtoehtobudjetissa meidän välittömät säästöt esimerkiksi kehitysavusta ja maahanmuutosta olisi jo sen miljardin. Sen lisäksi siellä on useita muita kohteita, joita luetellaan. Ja tässähän huomioon ei otettu minkäänlaisia rakenteellisia muutoksia. Esimerkiksi tämä VM:n eilen tullut paperi, niin siinäkin yllättävää kyllä ensimmäistä kertaa nostetaan maahanmuutto- ja kehitysapu säästökohteina, mutta ei huomioida ollenkaan maahanmuuttopolitiikan pitkäaikaisia vaikutuksia. Ja silloin voidaan säästää ainoastaan vastaanottokuluista tai jostakin tähän alkuvaiheeseen menevistä kustannuksista. Mutta kuten me ollaan vuosikausia kerrottu, niin nämä on aivan pieni murto-osa maahanmuuton kokonaiskustannuksista, jotka tietenkin koostuu siitä, että keskimäärin saapuvat ihmiset saa huomattavasti enemmän tulonsiirtoja, kun muut käyttää paljon enemmän julkisia palveluita ja maksaa vähemmän veroja. Mikäli ajetaan perussuomalaista maahanmuuttopolitiikkaa, tästä saatavat säästöt ovat huomattavasti paljon suurempia kuin VM:n paperi. Te olette itsekin sanoneet, että näitä säästöjä pitää alkaa tehdä heti ensi vaalikauden alussa, eli ihan kohta. Kyllä. Ja nyt te olette siis esittänyt huomattavia leikkauksia kotouttamis- ja vastaanottomenoihin, mutta kysytään tästä, leikkaukset ei kuitenkaan teidän mukaan koskisi ukrainalaisia pakolaisia. Heitä on tullut Suomeen sodan aikana noin 50 000, turvapaikanhakijoita on tullut muualta samassa ajassa vaan 2-3 tuhatta, niin mistä ne säästöt sitten otetaan? Niin, me olemme täysin sitoutuneita ukrainalaisten auttamiseen, Ukrainan tukemiseen. Tämä on koko Euroopan kysymys ja myös meidän omaa turvallisuuspolitiikkaamme. Tämä on itse asiassa juuri sitä lähialueella tapahtuvaa auttamista, joka perussuomalaisten mielestä on järkevää. Sen sijaan, nythän turvapaikanhakijoiden määrä Eurooppaan on jälleen uudella ennätystasolla, eli ollaan jo ylitetty monissa maissa 2015-16 tasokin. Ja tämä tulee pienellä viiveellä näkymään Suomessa. Viime vuosina tosiaan turvapaikanhakijoita tuolta Lähi-idän ja Afrikan suunnalta ei ole tullut niin paljon. Meidän suurimmat kanavat tällä hetkellä ovat perheenyhdistäminen ja sitten matalapalkkasektoreille tapahtuva niin sanottu työperäinen maahanmuutto. Ja näihin me ihan yhtä lailla haluamme merkittäviä kiristyksiä. Mutta maahanmuuton ja kehitysavun välittömät leikkaukset, johon viittasit, leikkausmahdollisuudet, ne on teidän mielestäni miljardin kieppeillä. Te leikkaisitte esimerkiksi kehitysavusta paljon enemmän kuin mitä valtiovarainministeriö nyt esimerkiksi ehdotti. Niin onko mahdollista, että Suomi voi leikata maahanmuutosta ja kehitysavusta miljardin rikkomatta kansainvälisiä sitoumuksia? Vaihtoehtobudjetissa esitetyt apuleikkaukset on nimenomaan tarkastettu ulkoasiainministeriöstä, eli ne on sopimuksia, jotka voidaan purkaa. Kuka ne on siis tarkastanut? Ulkoministeriön virkamiehet. Sen lisäksi meidän näkökulmamme on se, että kehitysapua ja näitä miljardeja Afrikan loppumattomiin molokinkitoihin ei kannattaisi käyttää ollenkaan. Te juuri sanoitte, että haluaisitte auttaa ihmisiä heidän lähialueillaan. Afrikka ei ole meidän lähialue. Me autamme nimenomaan Suomen lähialueilla. Mutta se on afrikkalaisten lähialue. Tehän sanoitte, että haluaisitte auttaa ihmisiä heidän lähialueillaan. Meillä lukee ohjelmissa esimerkiksi, kun tämä Suomelle ongelmallinen, humanitaarinen ja hyvin tehoton maahanmuutto saadaan loppumaan perussuomalaisten linjan mukaisesti, niin sitten me olemme valmiit satsaamaan muunlaiseen auttamiseen. Se esimerkiksi pakolaisleireillä tehtävä auttaminen, niin se on euroa kohden huomattavasti tehokkaampaa ja järkevämpää kuin se, että ihmiset muuttavat tänne kauas ja jäävät siirtolaisiksi lopuksi elämäänsä. Ukrainalaisethan saavat tilapäistä suojelua ja niin meidän mielestä kaiken kansainvälisen suojelun pitäisi olla tilapäistä. Eli silloin kun ei ole suojelulle enää tarvetta, niin oikeus siihen lakkaa. Mutta sen sijaan tuolta Lähi-idästä ja Afrikasta saapuva maahanmuutto, niin se on siirtolaisuutta. Se ei nimenomaan jää tänne ihan riippumatta siitä, onko suojelulle enää tarvetta. Kysytään vielä siitä juustohöyläämisestä. Kun teette nyt, se osuisi esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriön, liikenneministeriön, maa- ja metsätalousministeriön budjettiin. Eli tämä teidän aikomuksenne ottaa 2-4% kutakin hallinnonalaa kohden vuositasolla pois, niin näitä te ette siis ole sulkenut pois, esimerkiksi liikenneministeriötä. Tarkoittaisiko tämä siis, että perussuomalaiset leikkaisi esimerkiksi teidän kunnossapidosta joka vuosi?
Jännittävä lähestymistapa, että otetaan aina ne kaikista tärkeimmät hallinnonalalta. Kuten monen kertaan korostin, niin meidän hallinto ja sen vääränlaiset tehtävät ja erityisesti keskijohdon määrä sanonut, että on ehdottomasti ylipaisunut. Se, että esimerkiksi liikenneministeriön hallinnon alalta, joka on siis hyvin laaja, se on hyvin paljon muuta kuin tiestön korjausvelka. Te olette sanonut ohjelmassanne, että otatte 2-4% kutakin hallinnonalaa kohden. Kyllä, ja tämä esimerkiksi koskee eli myös sitä teidän kunnossapidosta. Ei mistään eli teidän. Te suljette sen ulkopuolelle. Oikeasti olen sanonut, että tiestön ja raiteiden korjausvelka, joka on siis tässä maassa erittäin merkittävä, niin se on tietenkin oleellinen kohde, johon pitäisi saada enemmän rahaa. Sen sijaan esimerkiksi 12 miljardia maksavat huikentelevaiset uudet ratahankkeet, jotka VMkin eilen nosti esille ja huomautti, että niistä saataisiin pelkästään näiden hankeyhtiöiden purkamisesta ja näiden hankkeiden keskeyttämistä yli 200 miljoonan säästöt. Nämä ovat sellaisia seikkoja, joita me olemme valmiita tarkastelemaan. Eli tämä mutta tässä maassa, jossa on tiestön kunto, on paikoin heikompi kuin Venäjällä, niin ei se tietenkään ole mikään säästökohde. Eli tämä 2-4% juustohöyläys ei siis pidäkään paikkaansa, eli siitä suljetaan kaikki pois aina kun erikseen kysytään. Ei, niitä. Se pitää ehdottomasti paikkansa. Eli tässä nyt velkaantuminen vähenee sitten tästäkin ajoitusta siis tällä, että ainakaan tiet ei ole mukana liikenneministeriöstä vai? Tietääkö toimittaja, kuinka paljon tiestön korjaukseen menee koko liikenneministeriön hallinnon alalta kustannuksia? No nyt on kyse puheenjohtajatentistä eikä toimittajatentistä. Siihen menee ihan merkittävä osuus. Mutta kysytään siitä, että kuulostaa siltä, että perussuomalaiset poimii muilta puolueilta nyt kalleimmat vaihtoehdot, kuten veronalennukset, ja väitätte silti, että velkaantuminen vähenee. Onko näin? Päinvastoin olen sanonut, että hallituskauden alussa ei ole mahdollista tehdä veronalennuksia. Julkinen talous on niin heikossa kunnossa, että kyllä meidän ensin pitää saada hallitusohjelmaan selkeät kirjaukset siitä, minkälaisia valtion menoja supistetaan. Tämä todennäköisesti tulee edellyttämään esimerkiksi valtion ja kuntien lakisääteisten tehtävien uudelleen tarkastelua, jota muuten on tälläkin hallituskaudella tehty valtiovarainministeriössä, mutta en ole kuullut mistään tuloksista. Samaan aikaan on ihan selvää, että tulee eteen myös vaikeita päätöksiä ja Suomen kokonaisveroaste on korkea, emmekä esitä uusia veroja, korkeintaan pieniä veropohjan laajennuksia, tähän liittyviä yksityiskohtia. Mutta on aivan selvää, että valtion menot pitää saada ensimmäiseksi laskuun, selkeään laskuun, jotta voidaan miettiä veronalennuksia. Hyvä. Kerrotte välillä, että ette esitä lisämenoja, mutta toisaalta puhutte kuitenkin samalla, että lisäisitte esimerkiksi poliiseja, sairaanhoitajia ja opettajia ja satsaisitte vaikkapa ammattikouluihin ja nyt sanoitte, että teidän kunnossapitoon, korjausvelkaan tarvii lisää rahaa, niin mistä tämä ristiriita johtuu, että esiinnytte tällainen, että ette esitä lisämenoja, mutta niitä kuitenkin koko ajan tulee? Ei kyseessä ole minkäänlainen ristiriita. Jos otan yhden esimerkin sieltä vaikka ammatillisen koulutuksen, niin VM eilen esitti siirtymistä 2-vuotisiin tutkintoihin. Ja tämä on itse asiassa meidän koulutuspoliittisessa tuoreissa linjauksissa myös esitetty. Se, että ammatillisessa koulutuksessa tietyissä tutkinnoissa, joissa on hirvittävän paljon ilmaa ja joissa nuoret eivät saa sellaista osaamista, että he esimerkiksi työllistyisivät yrityksiin, niin tällaisissa 3-vuotisissa tutkinnoissa 2-vuotiseen tutkintoon siirtyminen, paitsi se olisi eräänlainen säästökeino, mutta se myös se mahdollistaisi sen, että lähiopetusta olisi enemmän. Tämä olisi sekä koulutuksen parannustoimi, että itsessään ei lisäisi menoja. Tämä on juuri sitä, että katsotaan mikä on järkevää ja mikä ei ole järkevää. Mutta ristiriita kuitenkin jää siitä, jos sanotte, että ette esitä lisämenoja, kuten vaihtoehtobudjettinne yhteydessä kerroitte. Silloin mutta kuitenkin on juuri mahdollista esittää lisämenoja, kun on ensin säästetty sieltä, mikä on turhaa, toissijaista tai haitallista. Näitä ei voida tehdä 1 vuoden budjettiin, mutta jos tässä maassa esimerkiksi viimeiset 4 vuotta oltaisiin tehty perussuomalaista politiikkaa, vaikkapa maahanmuutossa tai energiapolitiikassa, ilmastopolitiikassa, otettu kriittisempi suhtautuminen Euroopan unionin yhteisvelka- ja tulonsiirtopaketteihin, niin ei meidän julkinen talous olisi näin huonossa kunnossa. No, kysytään tarkemmin nyt vielä. Te sanoitte siis, että jättäisitte sairaanhoitajat sopeutusten leikkausten ulkopuolelle. Siis sote-sektorin. Niin, eli juuri tämä, eli jättäisitte koko sote-sektorin. No, kysytään siitä, että sanoitte, että karsisitte hallinnosta, olette puhunut tästä, niin pysytään sote-sektorilla. Nythän esimerkiksi lääkärit valittaa, että he joutuu käyttämään työaikaansa tekemällä töitä, jota hallintoväki voisi tehdä, niin mikä nyt sitten on sitä turhaa hallintoa, josta perussuomalaiset karsisi? Sote-sektorilla on hirvittävän paljon
sellaisia ongelmallisia ja tehottomia prosesseja, myös ongelmia johtamisessa, mitä joita esimerkiksi käsiteltiin tuossa aluevaalien alla hyvin taajaan. Pelkästään se, että lääkäri joutuu taistelemaan tietokoneiden ja toimimattomien järjestelmien ja apottien kanssa ja käyttämään sitä kallisarvoista työaikaansa siihen, niin on tehotonta. Samaan aikaan, jos mennään toiseen päähän, niin esimerkiksi vanhustenhoidossa se, että sairaanhoitajalle tulee sellaisia tehtäviä, joista pystyisi selviytymään myös pienemmällä koulutuksella oleva. Tässä on hirvittävän paljon näissä ammattivaatimuksissa, koulutusvaatimuksissa sellaista tehostettavaa, että voidaan tehdä järkevämmin. Koska tällä hetkellä esimerkiksi hoitajia Suomessa kyllä lukumääräisesti on riittävästi. He työskentelevät ehkä vähän välillä väärissä paikoissa. Ylipäätänsä henkilökunnan viihtyminen näillä aloilla niin on valitettavasti heikkoa. Näissä prosesseissa on paljon tehottomuutta. Joskus siihen saattaa auttaa se, että otetaan mukaan yksityisiä toimijoita. Esimerkiksi Espoossa, kun terveysasema on siirtynyt yksityiselle puolelle, niin yhtäkkiä jonot ovatkin lähteneet purkautumaan. Tällä hetkellä meillä on sote-sektorilla merkittäviä ongelmia. Niin, siinä tuli nyt ongelmia lueteltua, mutta nyt kun pyritte pääministeriksi ja valtaan, niin ratkaisuja kaivataan ja teidän keinoja, mutta nyt kysytään sikäli kun sosiaalidemokraattinen ja vasemmistohallitus ei ole kyennyt muuta kuin vaikeuttamaan näitä ongelmia, joita on syntynyt sote-uudistuksenkin jälkeen, niin ehkä niitä hopeanuolia ei kenelläkään muullakaan ole. No, mutta vaalien alla kuitenkin odotetaan poliitikoilta ratkaisuja. Näin on, ja soten pitäisi ollakin hyvin korkealla meidän kaikkien prioriteettilistassa, ja juuri siksi, että meidän koko ajan vanheneva väestö, sen palvelutarve tulee vain tästä kasvamaan, niin meidän pitäisi olla valmiita miettimään tässä järjestelmässä, että mitkä ovat niitä toimintoja, johon veronmaksajan rahaa lykätään, jotka eivät ole tärkeitä, jotta me voisimme huolehtia esimerkiksi siitä sotesta ja koulutuksesta ja näistä valtiolle oleellisista tehtävistä, jotka tällä hetkellä ovat retuperällä huolimatta siitä, että meidän kokonaisveroaste on 40%. Ja nyt mennään eteenpäin, kysytään verolinjasta. Ne olette kertonut perussuomalaisten lähtevän siitä, että veroja ei nosteta. Sen sijaan haluatte keventää ansiotuloverotusta ja perussuomalaiset on väläyttänyt myös bensan ja ainakin aiemmin myös ruoan verojen alentamista. Veronkevennykset vähentää valtion tuloja. Te puhutte nyt suureen ääneen velkaantumisen lopettamisesta, niin miten tällä tavalla tasapainotetaan julkista taloutta? Niin, mielestäni tähän jo vastasinkin. Kerroin, että ensin pitää saada selvät sävelet hallituspuolueiden kesken niistä menovähennyksistä. Ei ole mahdollista tehdä tällaista kokoomuslaista veronalennuspolitiikkaa ennen kuin on selvät sävelet siitä, että julkinen talous lähtee tasapainottumaan menoleikkausten kautta. Mutta samaan aikaan olen sitä mieltä, että veroja ei ainakaan voida korottaa. Keskituloisen palkansaajan veroaste on hurja. Samaten esimerkiksi eläkeläisiä, joka haluaisi käydä töissä, ei kannata käydä töissä. Meidän järjestelmän tämänhetkisiä suurimpia ongelmia on se, että työ ei monestikaan kannata. Ja se paitsi liittyy tietenkin ansiotuloverotukseen, niin erityisesti näihin arjen kustannusten korkean tason inflaatioon, kun kaikki maksaa tällä hetkellä paljon. No kuinka paljon te keventäisitte verotusta? Se juuri riippuu näistä menoleikkauksista, kuten olen nyt 3 kertaan muistaakseni sanonut. Mutta vaalien alla olisi hyvä kertoa tarkemmin näistä, eikä vaan sanoa, että hallituksen neuvotteluissa sitten näistä sovittaisiin. Näistä sovitaan hallituksen neuvotteluissa puolueet, Eli puolue menee niin kuin sammutetuin lyhdyin vaaleihin ja sovitaan sitten vaalien jälkeen, miten asiat hoidetaan. Meillä on sekä meidän omat tärkeimmät kysymyksemme, hieman vähemmän tärkeät kysymykset, se mitä me tulemme edistämään, mutta niin kuin kaikki tietää, niin kompromissejahan siellä hallitusneuvotteluissa joudutaan rakentamaan. Tärkeintä olisi, että kaikki Suomen puolueet, ainakin vakavasti otettavat puolueet, niin ymmärtäisivät tämän julkisen talouden kokonaiskuvan ja olisivat valmiit korjaamaan sitä. Juuri tätä tässä yritetään nyt selvittää. Ja kysytään vielä siitä, että valtiovarainministeriö esitteli tosiaan, niin kuin alussa viittasitkin, niin eilen maanantaina pitkän listan mahdollisia leikkauksia ja veronkorotuksia. Ja nyt VM on siis väläyttänyt ansiotulo- ja arvonlisäverojen korotusta, eli juuri päinvastaista, mitä te ajatte, niin pyyhittekö te näillä VM-ehdotuksella pöytään? No valtiovarainministeriön tehtävä on tietenkin
osoittaa poliittisille päätöksentekijöille keinoja, joilla korjata tätä julkista taloutta. Se ei tässä tilanteessa tietenkään ilmoita siellä sen paremmin veron alennuksia kuin ota poliittista kantaa siitäkään, että minkälaisia intressejä ja arvovalintoja näissä tehdään. VM:n kattaus on monipuolinen menu, jossa ei ole tarkoituskaan kaikkia edistää. Tällä hetkellä esimerkiksi arvonlisäveron nostaminen näistä alemmilta asteilta tarkoittaisi ruoan ja lääkkeiden hinnan nousua. Kun ruoka muutenkin maksaa huomattavan paljon, niin ei tällainen ole mahdollista. Se on muuten huomattava näistä VM:n luetteloista, että siellä on oikeastaan vain yksi kirjaus siitä, että myös hallinnosta ja byrokratiasta niin olisi mahdollista säästää, koska korppi ei korpin silmään noki. Sanotte, että Suomi pystyy saavuttamaan vahvan bruttokansantuotteen kasvun rohkean veropolitiikan vaikutuksilla. Niin onko tämä rohkeus nyt sitten teillä sitä, että toimitte toisinpäin kuin valtiovarainministeriö sanoo, vai mitä tämä rohkea politiikka on? Ja nyt lyhyesti, Riikka Purra. Suomi, jossa työnteko ei monestikaan kannata, yrittäjälle on vaikeaa palkata uutta henkilökuntaa. Sellainen järjestelmä, jossa verokiila on näin kova, käteen ei jää riittävästi työstä rahaa, niin sellainen on näivettymässä. On aivan selvää, että mikäli me haluamme talouteen dynaamisuutta ja meille työpaikkoja ja kunnianhimoa ja ihan aitoa talouskasvua, jota meillä ei ole ollut pitkään aikaa, niin silloin verotusta on tarkastettava. Ja nyt työllisyystoimet. Ne on aika keskeisiä monilla puolueilla, mutta toisin kuin muut puolueet, niin te ette halua lisää työperäistä maahanmuuttoa, vaan keskittyy sitten Suomessa jo olevan työvoiman parempaan työllistämiseen, niin millä te sen nyt tekisitte? Missä on perussuomalaisten työllisyystoimet? No jos lähdetään siitä, että tämä hallitus itseään kehuu työllisyysasteen nostamisesta samaan aikaan, kun esimerkiksi työtunnit eivät ole vastaavasti nousseet. Työllisyysastetta on saatu ylös paitsi lisäämällä osa-aikatyötä, ja tästä päästään jo yhteen ongelmaan. Suomessa ei keskitytä nyt ongelmiin, vaan niihin teidän ratkaisuihin. Niitä kaivataan tentissä. Juuri olen niihin tulossa, mutta hieman pitää pohjustaa näitä vastauksia. Suomessa on 200 000 osa-aikatyötä tekevää, jotka haluaisivat tehdä enemmän työtunteja. Ja se tietenkin tarkoittaisi sitä, että he olisivat vähemmän riippuvaisia tulonsiirroista ja tulisivat paremmin palkallaan toimeen. Eli tämä olisi julkisen taloudenkin kannalta melkoinen voitto. Me olemme esittäneet esimerkiksi eräänlaista poolimallia, jossa erilaisia työtehtäviä tekevä, ehkä saman konsernin sisällä tai samalla alueella, henkilö voisi tehdä työtunteja useammalle työnantajalle tai useammalla sektorilla. Tämä olisi paitsi työntekijän itsensä kannalta erittäin positiivista, niin myös helpottaisi yrittäjää ja työnantajaa, koska tiedämme, että eli siis kilpailevat yrityksetkö niin kuin jakaisi työntekijöitä keskenään vai mistä on kysymys? Kuten ohjelmassamme kerrotaan, niin ensin tämä voisi tapahtua saman konsernin sisällä. Jos mietitään, että meillä on vaikkapa hyvin keskittynyt kaupan ala, siellä on semmoinen toinen jättiläinen, jolla on vaikkapa ravintolatoimintaa ja kaupan alan toimintaa, niin sama ihminen voisi tehdä yksittäisiä työtunteja näissä ja sillä tavalla saada enemmän viikkoonsa työtä. Samaan aikaan meidän lähtökohdan pitää olla se, että työllä pitäisi tulla toimeen. Ja tämä oikeastaan liittyy siihen työperäiseen maahanmuuttoonkin. Kun katsotaan noita meidän tilastoja, niin meille tullaan tällä hetkellä yhä enemmän hyvin matalan palkan sektoreille. Ja nämä ihmiset eivät valitettavasti työllään tule toimeen, mikä tarkoittaa sitä, että he saavat paljon tulonsiirtoja ja he käyttävät julkisia palveluita enemmän kuin maksavat veroja. Tämä taas ei ole julkisen talouden kannalta lainkaan positiivista. Samaan aikaan tuo ammatillinen järjestelmä, johon jo viittasin, niin siellä on tarpeen tehostaa sitä, että nuoret valmistuvat ihmiset saisivat sellaisen osaamisen, että he kelpaavat yrityksiin. Ja nimenomaan ammatillisesta järjestelmästä pitää tulla oikeille aloille ja oikeilla alueilla osaajia, joita voidaan palkata. Sen sijaan tämä nykyinen ajattelutapa siitä, että ainoastaan EUn ulkopuolelta voidaan löytää osaajia meidän duunarialoille, niin se on täysin järjetön. Ja nyt lyhyemmin, Riikka Purra, kertokaa tarkasti nyt, että perussuomalaiset porrastaisivat ansiosidonnaisen työttömyysturvan niin, että työttömyyden alkuvaiheessa korvaus olisi suurempi. Onko tämä nyt siis leikkaus vai kuluisiko rahaa enemmän ja säästöä ei tästä tulisi? Ja nyt lyhyesti. Riippuu tietenkin, miten nopeasti työllistytään. Senhän takia tällainen porrastus tehdään, koska siellä on kannustinloukkuja. Eli työttömyysturvaa sieltä loppupäästä sitten? Olisiko se pienempi sieltä loppupäästä? Porrastaminen tarkoittaa sitä, että se on alussa korkeampi ja lopussa pienempi.
Selvä. Sitten kysytään tästä, puhuitte äsken tästä teidän halusta, että matalapalkka-aloille ei tulla Suomeen. Muistutetaan kuitenkin se, että Suomen väestö ikääntyy eikä syntyvyys täällä riitä ylläpitämään väestön kasvua ja työntekijöitä ei riitä kaikille aloille. Sen takia ratkaisuksi on tarjottu monelta taholta, kuten elinkeinoelämästä ulkomaisen työvoiman maahanmuuttoa, niin te asettaisitte Suomessa työperusteisen luvan palkkatasovaatimukseksi noin 3200 €. Eli vaikka hoitajista on pula, niin sanoisitteko te nyt siis ei esimerkiksi filippiiniläisille hoitajille, joita Suomeen on ollut tulossa? VM:n omien laskelmien mukaan ihminen on niin sanotusti tulonsiirtojen osalta nettopositiivinen, kun hän tienaa noin 2500 €, asuessaan yksin. Mutta sikäli kun hän tuo perheensä mukana lapsia, niin tämä summa nousee lähelle sitä mediaanituloa, joka on siis työntekijän oleskeluluvan ja erityisasiantuntijan välinen virallinen raja. Ja vaikka tätä Suomessa pidetään niin kovin radikaalina, niin vastaaviahan on voimassa esimerkiksi Tanskassa ja uusi Ruotsin oikeistohallitus ajaa tätä myös. Ruotsi, joka on vastaanottanut kaikkein... ei filippiiniläisille hoitajille? Tätä ongelmaa ei ratkaista filippiiniläisillä hoitajilla. Ei. Ruotsi, joka on vastaanottanut kaikista eniten maahanmuuttoa näillekin sektoreille, kärsii samanlaisesta työvoimapulasta. Siellä on hoitoalalla merkittävä työvoimapula. Tätä ongelmaa ei ratkaista tuomalla Euroopan ulkopuolelta työvoimaa. Ja te ajatte Suomen omavaraisuuden kohottamista ja riippumattomuutta muista maista. Myönnätte ohjelmissanne, että se tulee nostamaan monien tuotteiden hintoja, ja koska työvoima vähenee, niin te puhutte, että vanhuksia ja sairaita hoidetaan yhä enemmän robotiikan ja automaation avulla. Niin eikö teillä ole aika synkkä kuva tulevaisuudesta? Kumpaan kysymykseen, ehdinkö molempiin vastata? Ensimmäiseksi pelkästään meidän turvallisuuspoliittinen tilanne ja se, mitä opimme myös koronan ajalta, niin korostaa sitä, että on tarpeen huolehtia siitä, että meillä on myös omavaraista tuotantoa kriittisten tuotteiden suhteen. Emmekä voi olla riippuvaisia Kiinasta, joka siis on hyvin autoritaarinen valtio, ja Kiinan osalta meidän eteemme voi tulla tilanteita, joita meillä on tällä hetkellä Venäjän kanssa. Mutta tarjoatteko Suomelle siis hiipuvaa talouskasvua? Työvoima vähenee, talouskasvu hiipuu. Päinvastoin nämä, jotka julistavat tätä ilmastokunnianhimoa, niin he edellyttävät, että mikäli Suomi pysyy tässä 1,5 asteen nousussa, niin ylipäätänsä meidän bruttokansantuote tulee merkittävästi laskemaan. Sote-alalla on pitkään Suomessakin ja erityisesti maissa, jotka ovat tässä pidemmällä, niin hyödynnetty totta kai digitalisaatio ja robotisaatio. Tämä on ihan selvästi tulevaisuuden kohteita joka tapauksessa. Tällä hetkellä Suomessa sote on vain niin heikossa kantimissa, että näihin ei ole minkäänlaista mahdollisuutta panostaa, koska henkilökunnan kaikki aika menee yksinkertaisesti paikasta toiseen juoksemiseen, mutta kyllä Suomi on aina korostanut tätä osaamista ja digitalisaatiota, ja ehkäpä siitä joskus jotakin taloudellista hyötyäkin saataisiin. No niin, mutta perussuomalaisten varapuheenjohtaja Leena Meri sanoi, että tavoitteet työperäisen maahanmuuton kasvusta kuulostaa väestön vaihdolta. Se viittaa ajatukseen maahanmuuton uhkasta länsimaiselle valkoiselle väestölle, ja se on suojelupoliisinkin mukaan äärioikeiston viljelemä salaliittoteoria. Niin mitä tästä nyt pitäisi ajatella? Selittääkö tämä ajatus väestön vaihdosta siis sitä, minkä takia perussuomalaiset nyt vastustaa niin kiivaasti työperäistä maahanmuuttoa? Se, kun itse puhun meidän demografista muutoksista, ja kun tarkastellaan esimerkiksi EUn ulkopuolisen väestön määrää ja sen merkittävää kasvua vaikkapa pääkaupunkiseudulla tai muissa suurissa kaupungeissa, niin me viittaamme tilastoihin, todennettuihin tosiasioihin. Tällaisia tilastoja tekee esimerkiksi Helsingin tietokeskus, tilastokeskus, pääkaupunkiseudulla useampi muukin taho. Meillä ei ole mitään tarvetta viitata mihinkään salaliittoteorioihin tai mihinkään muutenkaan kyseenalaiseen, vaan aitoihin tilastoihin, virallisten tahojen laatimiin tilastoihin, ja niiden mukaan suomalaisten määrä vähenee. Politiikka Radio. Käynnissä on Politiikka-radion puheenjohtaja Tentti, vieraana on perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra ja minä olen Antti Pilke. Ja Riikka Purra, äänestit parikymppisenä vihreitä. Mikä on se hetki, jolloin tajusit olevasi perussuomalainen? Aika usein nostetaan tämä vihreiden äänestäminen esille, mutta olen kertonut äänestäneeni nuorena lähes kaikkia puolueita. Olen ollut selvästi liikkuva äänestäjä, mutta tosiaan kyllä perussuomalaisia rupesin äänestämään hyvissä ajoin vuosia ennen kuin itse tulin mukaan politiikkaan. Mennään sitten nyt taloudesta teidän EU-linjaanne, ja
perussuomalaisilla on pitkän tähtäimen tavoitteena edelleen EU-ero, ja te perustelette nyt, tuoreet perustelut esimerkiksi on sitä, että Suomi saa Naton jäsenenä aidot turvatakuut, eikä siten ole perusteltua jatkossa turvallisuuteen vetoamalla hyväksyä EUn taloudellista yhteisvastuutaakkaa. Tämä on teidän ohjelmastanne. Mutta edeltäjäsi Jussi Halla-ahon johtama ulkoasiainvaliokunta korosti viime kuussa, että NATO-jäsenyys ei muuta EUn asemaa Suomen keskeisimpänä ulkopoliittisena vaikutuskanavana ja Suomen tärkeimpänä turvallisuusyhteisönä, niin mikä perussuomalaisten ajatus nyt on, että tuoko Euroopan unioni meille turvaa vai ei? Niin, tämä EU-erosta on kirjoitettu 2019 vuoden EU-poliittisessa ohjelmassa, ja kun minulta on tästä kysytty viime viikkoja ja kuukausien aikana, niin olen ensimmäisenä sanonut, että tietenkään tämä ei ole ajankohtaista. Suomen kansa ei kannata EU-eroa, päinvastoin se kannattaa Euroopan unionin jäsenyyttä enemmän kuin koskaan. Siitä huolimatta me tiedämme, että jälleen unionissa suunnitellaan esimerkiksi uudenlaista velkapakettia, joka tietää suomalaisille veronmaksajille maksettavaa. Kyllä, mutta nyt se kysymys, samaan aikaan tuoko se turvaa vai siellä ei? suunnitellaan esimerkiksi ennallistamisasetusta, jossa Kyllä, halutaan mutta päätösvaltaa oli nyt kysymys. meidän metsiä. Tuoko Euroopan unioni meille turvaa vai ei? Kyllä se tuo. No, kysytään siitä, että kun Venäjän pitkän ajan tavoite on ollut EUn hajottaminen, niin pitäisikö perussuomalaisten mielestäsi muuttaa tätä kielteistä EU-linjansa, johon nyt viittasit? Eikö tämä EU-linja vanhentunut siinä vaiheessa, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan? Niin, meillä uusi EU-poliittinen ohjelma tulee ensi vuonna EU-vaalien yhteydessä, ja sitten tietenkin puolueorgaanit näitä asioita pohtivat, mutta sen sijaan tämä EU-poliittinen ohjelma on meillä edelleen voimassa. Elokuussa ilmestyy ulko- ja turvallisuuspoliittinen ohjelma. Otan tähän kantaa sitten tuolla omissa puolueorgaaneissani, kun näitä ohjelmia ja linjauksia käsitellään. Mutta sen sijaan perussuomalaiset on Suomessa ainoa taho, joka näitä Euroopan unionin ongelmia jatkuvasti tuo esille. Aina silloin, kun syliin pompsahtaa joku ongelma, oli se sitten metsäpolitiikka tai ennallistamisasetus tai elvytyspaketti tai suvereniteettirahasto tai LULUCF tai biodiversiteettistrategia, niin sitten muissakin puolueissa ja muualla itketään, että voi onpa kurja tilanne, mutta tämä on ihan itse tilattu. Eikö Suomessa yleisesti aika kielteinen kanta ollut nyt esimerkiksi näihin paketteihin? No miten on mennyt omasta mielestä? Suomen mielestä vai? Kaikki on kuitenkin vastaan otettu. Ja tässäkin on merkittävää kiristämisen varaa. Jos ajatellaan vaikka Ruotsin ja Tanskan EU-politiikkaa, niin kyllähän siellä on selvästi terävämmät hampaat kuin Suomella. Ja toivottavasti tätä kohti ensi hallituskaudella päästään Kysytään nyt vielä tästä, että kun viimeksi yrititte kaataa elpymispaketin, jotta koko EU:n monivuotinen rahoituskehys kaatuisi, mitä olisi seurannut tällaista suuresta hajannuksesta EU:ssa vaan hetkeä ennen kuin Putin hyökkäsi Ukrainaan? Niin, jos nyt mietitään, miten tämä niin sanottu elvytyspaketti on toiminut, niin onhan sillä saatu italialaisille näitä remontteja ja Espanjassa laskettua veroastetta ja vähennettyä työtunteja. Kyllähän tämä ihan uskomatonta on. Nyt tällä hetkellä ollaan tekemässä uutta pakettia ja kyllä sillekin joku selitys keksitään. Euroopan unioni, joka Mutta niiden kaatamisesta seuraisi hajannusta. Mitä jos Suomi joskus yrittäisi edistää omia intressejä? Se kävisi. Olisiko se Suomen intressi, että Venäjän hyökkäyksen alla EU olisi hajanainen? Ylipäätänsä se, että eurojärjestelmä, minkälaisia ongelmia se aiheuttaa siksi, että jäsenvaltiot ovat keskenään niin kovin erilaisia. Ylipäätänsä tällä hetkellä korkopolitiikka, eri maiden väliset erot koroissa, ylipäätänsä talouden hallinnassa, samaten vaikka metsäpolitiikka, joka on nyt siirtynyt high politics-tasolle ja on Suomen kannalta täysin vitaali. Voidaan miettiä myös näitä asioita vähän toisesta kulmasta katsoen, että ei sitä Venäjää kannata ihan kaikkeen aina tuoda mukaan. Ja nyt muuten mietitään asioita aivan toisesta kulmasta tai oikeastaan ämpäristä katsoen. Nyt tulee nimittäin tämän tentin kuumin osuus, eli Politiikkaradion ämpärikysymys. Ja tämä voi olla ihan mikä tahansa kysymys. Riikka Purra, ole hyvä ja poimi täältä Kiitoksia. yksi. Minä voin lukea sen. No niin, katsotaanpa, mitä tieltä paljastuu. Mitä tekisit, jos voittaisit jättipotin lotossa? Jaha. Siis tällä hetkellä varmaan mikään ei muuttuisi. Olen tällä hetkellä tässä vaalien tiimellyksessä ja yritän pelastaa Suomea. Se, että henkilökohtaisesti tilille tulisi lisää miljoonia, niin ei sillä olisi minkäänlaista vaikutusta. Mutta ehkä sitten, kun olisi vähän vapaa-aika, niin saattaisi lähteä vähän Ruotsia kauemmaksi lomalle.
Se kuulosti varmaan suomalaisen lottovoittajan peruskommentilta, mutta sieltä toinen vielä. Ja jos saisit elää päivän jonkun toisen elämää, kenet valitsisit? Jaha, en ole koskaan elämässäni halunnut olla kukaan muu, riippumatta siitä, että ei ole aina ollut mukavaa olla Riikka, mutta tämä on kyllä tämmöinen kysymys taas, johon en varmasti keksi mitään. No sanotaan vaikka, että Yhdysvaltain presidentti. Joe Biden. Ota vielä 3. Aha. Jos saisit itsellesi uuden taidon, mikä se olisi? No varmasti se olisi joku kieli. Täytyy sanoa, että olen lukenut monenkinlaista kieltä latinasta, ranskasta, saksasta alkaen eri kouluasteilla, mutta valitettavasti nämä ovat kaikki täysin ruosteessa, joten sanoisin, että ottaisin oikein sujuvan saksan kielen. Perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra, kiitos vierailusta Politiikka-radion puheenjohtaja Tedissä. Kiitoksia.